Okei, mikä teidän tämän projektin nimi on? Mohiklaani. Mistä tämä nimi juontaa? Me oli monta hölmöä nimeä ja tää on sanaleikki. Tää on Jeken syytä. Jekeä voi syyttää tästä. Jekeä voi syyttää kyllä tästä, mutta se lähti itse asiassa, meillä oli semmonen komea inkkarilogo. Se ei ollut toi, mikä nyt on meillä. Siitä sitten Jeke tarttui siihen intiaaniteemaan ja siitä se vaan jalostui. Okei, oliko täällä mitään muita työnimiä, että semmosia, sanotaanko, ei oikein, mitä ei hirveästi olla. Kyllä nyt jotain ehdotuksia oli, mutta ei niitä ikinä tosissaan otettu. Kyllä. Hölmöjä ja vielä hölmöjä. Kyllä. Ja tämä nimi oikeastaan niin kuin on hölmö. Se hölmö. Se kuulosti aluksi todella hölmöltä, mutta se vaan parani. Kuvastaako se tätä musiikkia jollain tavalla? On meillä yhdessä biisissä bongorummut. Eli bongorummut kuvastaa Mohiklaaniutta erinomaisen hyvin. No, tavallaan. Siis sehän on itse asiassa klaani. Me ollaan tiukka yhteisö. Me ollaan tiukka yhteisö. Ja mun mielestä älyttömän hienoa ollut saada niinku porukkaa mukaan ja porukka innostumaan tästä hommasta ja yhdessä tekeminen. Tämä on hyvin kasvanut kahdesta aika moneksi ja kasvaa vielä enemmänkin. Onko tämä yhteisöprojekti vai bändi vai joku tällainen musiikillinen osuuskunta vai mistä niin kuin on kyse loppuun sitten? Oletteko te ajatellut sitä niin pitkälle tai niin hienosti? Joo, mun mielestä. Siis tämähän lähti niin kuin projektina ja tämä on jalostunut ja kukaan ei tiedä mikä on lopputulos. Se on mun mielestä niin kuin mielenkiintoista. Niin on. Kauko kesti kaikki kaikkiaan noiden kappaleiden työstäminen niin kuin ajallisesti? Et oli kaikki biisit siinä esityskunnossa, tai ei nyt esityskunnossa, mutta siinä kunnossa. Yli vuoden, koska yli vuoden niistä ensimmäisistä joo, mutta aika tiiviisti, tuossa oli se 8 kuukautta, sanotaanko näin. Niin. Ehkä vähän enemmän, jos ajatellaan, niin kun me ruvettiin tekemään, se oli varmaan, tai me oltiin ruvettu tekemään jo 2013, niin. Mutta sitä aktiivisesti ruvettiin vääntämään niin joskus tammi-helmikuussa tänä vuonna. Okei, no ehkä sitten. Studiossa joulukuun. Ja sit jossain vaiheessa huomattiin se, että ei saa, kyllä me tarvitaan sanojakin tähän hommaan. Ja aivan, tähän oli nimittäin juuri tulossa, että mitä olisikaan hieno rock-melodia ilman sanoja. Se olisi instrumentaali rock. Se oli mitä todennäköisimmin. Shadows. Se oli sitten Hyvinkään Shadows. Pahimmassa tapauksessa. Kahden miehen Hyvinkään Shadows. Siinä sitä on titteli. Kyllä. Mä olin itse asiassa viestitellyt ja jutellut noissa sanotuksista ja tuommoisista sattuneista syystä muutamien tyyppien kanssa. Ja sitä kautta tuli Jeke ja Mikkosen Harru tuli mukaan. Ja sieltähän rupesi tulemaan tekstiä ja sitten niin kuin tunnin sisään, kun sä lähetit demon, niin sieltä tuli tekstiä. Et osa oli ihan hirveätä paskaakin välillä, mutta aina siinä niin kuin se idea oli ja kyllä ne jalostui ja siis se tekemisen into. Niin kuin, se oli jotain ihan käsittämätöntä. Oliko ennen kokematonta sanotaan? No, ennen kokematontakin jo. Tällaista nykyaikaista tekstittämistä, reaaliaikaista tekstittämistä, niin kuin tekniikka on kuitenkin muuttunut niin sateenkin alkuajoista aika hurjasti, että on mahdollista tehdä tällaista niin kuin nopeata vuorovaikutushommaa sillä tavalla, että joo, sähköposti, Messengeri ja välillä vielä jotain muutakin. Totta, joo, siis se tämä mahdollistaa, on tämä maailma muuttunut. On, toisesta päästä Suomeen, toisen päähän Suomeen. Ei ole mitään kirjepostia. Aivan, lähestulkoon valon nopeudella. Näistä kappaleiden teemoista sen verran, siitä on niin tekstiideoista, aiheista. Oliko jotain semmoisia, niin mitä aihepiirejä, mitä rajattiin pois? Oliko jotain semmoisia, että ei, niin kuin,
ei rakkauslauluja tai ei pornolauluja tai... Oli itse asiassa siis, no pornolauluja, niistä joo, ei puhuttu. Joo, ei niistä edes puhuttu, mutta tota, oli vähän tommoset raaimmat tekstit kaikki. Niin tota, tai raaimmat, no. Siis se semmonen punk-saarnaa. Niin. Se, niin ajattelin, että Se 70-luku. Joo. Tavallaan. Se niin, semmoinen poliittinen paatos tai sellainen. Niin, että pidetään, että totta kai jos teksti koskettaa, niin hieno homma. Ja siellä on hienoja, todella hienoja tekstejä. Ja tota toi siis nehän kertoo aikuisen ihmisen ja vähän yleensäkin ihmisen elämästä, mutta ne on yleisellä tasolla. Mm. Ne on semmoisia toteamuksia. Ne voi yhtä hyvin, tota, ne aukeaa tai sitten ei aukee, niin tota 20-vuotiaalle kuin 60-vuotiaalle. Aivan, että ne on ikärajattomia tekstejä. Että... On ne, joo. Joo. K60. Mm. Mitä tota, nyt ollaan sivuttu säveltämistä ja sanottamista, mutta tota, te ette ole suinkaan duo, onko teillä sitten muusikoita lyöttäyty mukaan ilmeisesti jossain kohtaa? Ei ne lyöttäytynyt, kun ne pyydettiin. Ne pyydettiin. Pyydetty ja haluttukin. No, aivan, aivan. Tota, joo, tai siis... siis herran rumpali tuli ihan edellisten näyttöjen perusteella. Ja lupautui jo aikaisessa vaiheessakin mukaan. Joo, siis Mikon kanssa tuli juteltua monta kertaa näistä asioista, että tehdään joskus jotain. Ja tota, nyt sitten tehdään ja tehtiin osittain jo. Tehdään jatkossakin varmaan vielä. Se, miten herra Jake Raattus tuli mukaan, niin se oli kyllä sattuma. Kauppaa kyllä. Hyvä kauppa. Älyttömän hyvä sattuma kyllä, että tota, aivan loistoveto. Niinku, mun mielestä niinku ne meidän eka treenit, niinku, se on jotain ihan se into, niin jos pystyy ylittämään sitä meidän sessioita siinä syyskuussa, sitä meidän neljän sessioita, niin kyllä me päästiin ainakin samalle tasolle. Kyllä, aivan loistavaa. Se oli todella hyvä fiilis. Oli. Ekojen reenien jälkeen. Aluksi vähän pelotti, että mitenhän tää lähtee toimimaan, mutta oli todella hienot reenit ja todella hyvä fiilis. Meni noin puoli minuuttia, kun taas, että toi on tehnyt kaikki kotiläksessä. Ja tota, aivan mielettömän hieno fiilis. Aivan mielettömän hieno fiilis. Tota, tää on vaan niinku, kaikki ketä me ollaan sotkettu tähän projektiin, ja tota, on ollut kyllä 110-prosenttisella tota, asenteella tässä, ja niin kuin Joeykin jäi tuossa kesken, niin tota, jossain vaiheessa katsottiin vaan, että tota, jos joku katsoisi tämän kokonaisuuden päälle sanotuksissakin, niin, tota, niin Joey tuli semmoisessa ylimmäksi sanapoliisiksi sitten, ja tota, rukkas vähän tota, niitä tarinoita. Tarinat pysyivät ennellään, mutta viimeinen silaus tuli. Niin, ja siis se terävöitti juttuja. Ehkä se oli tämmöinen vähän niin kuin sensuuri. Sanapoliisi ikään kuin sitten siinä. Että... No ehkä tavallaan. Ja sitten kumminkin, kun siellä on nyt tavallaan, mäkin jouduin sekaantumaan siihen vähän. Ja siellä on niin kuin, tavallaan, niin kuin, ne tarinathan on isommaksi osaksi Jeken. Suurimmaksi osaksi varmaan. Mutta tota, se on kyllä aika mielenkiintoinen soppa, mutta tota, lopputulos on hyvä. Montako kappaletta levylle tulee? 14. Montako laulajaa tulee levylle? 14 tavoitellaan. Nyt on meilläkin pieni jännitysmomentti vielä. Tuossa on pari muuttuvaa tekijää, kun ne loksahtaa vielä kohdalleen. Niin tota, sanotaan, että voi olla, että tulee 13 laulajaa ja yksi kuoro. Ymmärsin näin, että tota, laulajien henkilöllisyys on vielä tämmöisen vähän niin kuin verhon takana vielä visusti, mutta... Se on vähän salattua aluetta vielä. Voitteko te antaa mitään pientä semmoista osviittaa, että ketä sieltä mahdollisesti olisi tulossa? Laulajat tulee kaapista helmikuussa. Selvä. Mitä bändejä teillä tällä hetkellä pyörii levylaatissa, jos ylipäänsä pyörii mitään? Oletteko
te olette, te kovia musiikin kuuntelijoita no, yleisesti? No ei, en mä ole mikään älytön kuuntelija. Itse asiassa ollaanhan me jämähetty siinä mielessä, että okei, Billy Talentti pyörii varmaan aika paljon. Sam 41 aloitti, hei, Ysärillä niin kuin Ospringikin. Mutta tota, siis kyllä me käydään, että sanotaan, että me ollaan käyty pari kertaa tuolla Belgiassa Kreuzrockissa ja tota, siellä näkee niinku semmoisen kattauksen tämän päivän alternatiivan musiikista, että ei ole tottakaan. Hienoja bändejä, vaikka kuin paljon. Että, tota, ja todella tiukkaa soittoa. Lähes kaikilla bändeillä kyllä. En vaan muista niiden bändien nimiä, kaikki ehkä parhaat. Mutta... Että tota, orkesterit on ehkä paremmassa kunnossa kuin yleisö. Että... kyllä. Ja 70-luvulla se oli päinvastoin. Mm. Ei, vai miten se on totta? En muista aikaa. ette halua muistella. Että. No. Mutta jos palataan tähän Mohiklaani-juttuun, niin tota, semmoinen seikka, mitä ihmisiä varmasti kiinnostaa, että onko tämmöisiä julkisia esiintymisiä, puhutaan niistä vaikka keikkoina, niin suunnitteilla tai... Kyllä. Siinä vaiheessa, kun se levy ilmestyy, niin ainakin on tarkoitus tehdä keikkoja. Tämä on, ja joo. Tota, se on vähän vielä kysymysmerkki meille itsellekin, että... Mitä me tehdään? Mm. Tota, pizzeriat on kierretty. Ja kaikki nurkka. Kuppilat, että sinne me ei enää haluta, että tota, katsotaan, että se missä muodossa tehdään ja kun on paljon laulajia, niin tota, ainakin tehdään ensimmäiseksi tehdään isot, tota, isot levyjulkkarikeikat on tarkoitus tehdä ja tota, katsotaan miten jatketaan. Onko sulla tätä glögiä? Nyt tulee ilmeisesti sen verran pitkä tarina. Niin... Yritetään lyhyesti sitä käydä läpi. Sanotaan, miksi mä kysyn glögiä, niin menemme tuota lumisiin maisemiin. Soitettiin pikkukengissä pujottelurinteessä lumilaitalo SM-kisoissa. Muistatteko vuotta? 91 tai 2 tai 3. 90... Hetkinen. 3. Eli ei muisteta. Ette muista. Ei. Mutta siis 90-luvun alussa se oli ihan jäätävä homma, että tota, Spinal Tap ei ole mitään. Tästä on joskus ollut Soundissa juttuja. Tota, sanotaan, että kun me ollaan kerrottu toi homma, niin ei siinä niinku, koska ainahan bändit käy läpi näitä, että mikä teillä on huonoin keikka. Niin ei meillä olla haastajaa vielä. Aina ollaan voitettu. Ja täytyy sanoa, että mun tuossa kategoriassa ja ne mitä mä oon kuullut, niin kakkossijalla on päässyt tota, kaverin bändi, mikä soitti muotinäytöksessä tota, taustabändinä ja niille, ne soitti sen esiripun takana ja tota, keikkapalkkina oli tukan leikkiä. Mutta tulee vasta toiseksi. No, tämä on siis toiseksi paras tarina. Joo, mutta toi meidän himos pujottelurinteessä, niin ei sitä pysty kukaan ylittämään. Lapiolla kaivettiin styrkkareiden koloja sinne ja jaloille paikkoja, ettei liuta sinne paippiin. Niin, ja siis sellaista ja puhuu meidän musan päälle. Me oltiin taustamusiikkina, live-taustamusiikki. Aivan. Eiköhän panna nää pipot nyt päähän. Laittakaa nyt joulun kuulua. Joulu on tulossa. Missä sun pipo? Tai tämä on tonttulakki. Ei mikä tahansa pipo, vaan tonttulakki. Ja tota, mä oon halunnut muistaa sua ja halusin antaa sulle tämmösen paketin. Voi kiitos. Luo on lykky, että mäkin kävin tuolla urheiluvälinekaupassa ja tota... Mulla En mä jää yhtään niinku kiitos, Glide. Ei kestä kuule tota... Avataanko jo? Avataan, totta helvetissä. Avataan. Heti mulle alku, mistä aukeaa. Saksa. Eikö tää lähtee? Ja mitä sieltä paljastuu? Oho! Tämähän on teemaan sopiva. Mistä arvasit, että mä oon aina halunnut? Näyttäkääpäs tänne kameralle. Eikä sieltä paljastui... Aivan, jousi pyssy, setti, nuolet ja pyssy ja onko vielä maalitaulutkin. Selvästi inkkarin varusteita. Että tämä on...
Yksi juttu kyllä mulla on mielessä. Se on muuten häviin, kun otetaan skaba tähän maailmaan. Mä jos sanoa, että mikä tahansa kisa, niin sä otat pataa. Jaha, no sehän nähdään. Me lähdetään käymään tuossa ulkona. Lähdetään testaamaan. Hyvä. Kiitoksia. No niin. Kiitoksia paljon. Kiitos. No niin, miten kävi? Tasapeli. Tasapeli. Ei tässä voi... No, ei tarvi myöntää tappiota. Niin mä haluan toivottaa hyvää joulua ja rauhallista joulua teille ja kaikille lähimmäisille. Samoin hyvää joulua ja rauhallista joulua ja hyvää uutta vuotta myös. Ensi vuonna... Uudet kujet. Kyllä. Joo. Tai jatketaan näitä vanhoja. Jatketaan vanhoja. Yep. Tehdään näin. Hyvä. Kiitos paljon. Kiitos. Hei.